olin lähdössä kouluhun, mutta pyörä umpi jäässä. Ensinnäkään mä en mennyt, kun sain painettua jarruja, sitten kun sain painettua, ne ei enää palauttanut. Toinen ongelma, takareikkä, se on jumissa. Mä lykkäsin pätkän pyörää taaksepäin, niin sen jälkeen polkimet ei enää holttaa. Ne niinku veivaa tyhjää vai? Jee, pyörä toimii. Se sulas, ei mennyt kauan. Pari minuuttia, ehkä 5 minuuttia. Nyt matkaan, mä oon jo myöhässä. Kello on kohta 4:30 alkaa koulu. Hyvää päivää. Nyt on perjantai. Kello on suurin piirin 1:45. Ja mulla on aika kiire. Mä oon Turun EU:n liittohallitusedustaja. Aika monessa kaupungissa toimii niin kuin EU, evankeliset opiskelijat. Niin sitten on liittohallitus, mikä tavallaan sitoo ne kaikki EU:t yhteen. Niin mä oon Turun EU:n liittohallitusedustaja. Ja tänä viikonloppuna on nyt semmonen tavallaan leiri, karkusa, liittohallitusleiri. Ja mulla lähtee juna karkkuhun 3 jälkeen, niin mun pitää vartin päässä suurin piirtein lähtiä. Toivottavasti kaikki tarvittavat mukana, mitä mä viikonlopun aikana tuun tarvii. Täällä Turuissa tuli keskiviikkoiltana talavi. Mulla kyllä tuntuu noit viikonloput olevan aika täysiä. Muun muassa tänäkin viikonloppuna mulla oli Suomiselle ollut menua täällä Turussa. Mä en nyt sinne pääse, kun mä lähden tuonne karkkuhun. Tampereella. Justi äsken sai sähköpostilla luvan julkaista mun syyslomavideo vähän paremmalla musiikilla. Tai siis siinä on, että siinä on lopussa vähän paremmin musiikki. Nyt mä varmaan käyn katsomassa Tampereen paikallista nähtävyyttä eli Erkkilän siltaa, koska siellä pitää aina käydä, jos käy Tampereella. Ja nyt siis Tampere. Kohti karkkua Tampereelta. Porin junahan. Saavuttu. Oli oikeinkin mukava ilta. Paistettiin makkaraa ja lättyjä ja huomenna meillä on tiedossa kokouksia ja jotakin. Ja tänä iltana ei sinänsä ollut mitään kovin virallista, mutta oli kuitenkin erittäin mukavaa. Nyt suoritan harrastevelvollisuutta. Kyllä.
Se on hieno nimitys tälle. Eli eksporttaa videota, jonka toivottavasti saisi huomenna julkaistua YouTubessa. Eli se on luultavasti se video, jonka mä oon julkaissut tätä ennen. Täällä vaan pitää nukkuakin. Pitää nyt mennä nukkuun heti, kun mun läppäri saa tuon eksportattua tai renderoitua. On ohi. Matka kohti eri puolille Suomia alkaa. Mie lähen Turkuun. Lähen Tampereelta. Ja hyvät matkustajat. Ei sitten lähen Tampereelta kohti Turkua. Ja viikonloppu oli erittäin mukava. Karkussa oli tosi paljon kaikkia kursseja päällekkäin. Ja siellä sattui lähen yksi kurssi, missä oli yksi kaveri, yksi tuttu Kokkolasta. Ja oli tosi mukava nähdä sitä. Ja äsken tässä vielä mun junan vieressä puhuttiin pitkän aikaa. Ja illalla pitäisi varmaan vielä vähän se yhteen matikan kurssiin vähän sen katsoa, että mitä se kurssi on pitänyt sisällä, kun se on ollut valinnainen kurssi ja mä en sanoin suorittanut yhtenäisenä. Ja ensi viikosta tulee vähän liiankin kiireinen ja luultavasti tämä ilta on jo liian kiireinen. Mutta ei auta. Ensi viikko vain tulee. Aina viikonlopun jälkeen tulee viikko. Se on jännä juttu. Hyvin jännä. Minusta tuntuu, että mä rupean tätä videota värkkäämään nyt. Hyvää jatkoa kaikille siellä tuon noiden kaikkien lasien toisella puolella oleville.